Ne, joo, kato, ei lyhyttää. Ne on sen verran pieniä, että saadaan kyllä nyt toinen vetä. Toinen työntää suuntaan tosiaan katsotaan. Ne on siis sellainen yleinen. Juhu, ei se ole.
on tehnyt sille puolta hyvää juoksua.
saankin omistamaan. Ja... Thank you.
yhdessä ja tälleen.
Thank you.
lasten vaatteet, laukut, kodin tekstiilit, alusasut, uinet, hyöt ja päälleet. Thank you.
se niin kuin toi etys.